No se on Marko Puttalta, terve. Terve. No sitä minä vaan, että mikä helvetin hinttari teillä äsken oli siellä studiossa. Tuolla on helvetti suomalaista miestä nähnytkään. Tuosta vierpiiperystä nää teidän etusivuohjelmat tuppaa aina olemaan, kun mä oon kuunnellut. Kuka suomalainen mies muka kuuntelee jotakin Coldplaytä? Mä ainakin kuuntelen Ruoskaa tai Arttu Viskaria perkele silloin, jos sattuu tulemaan oikeassa paikassa. Ja eikä se ole joku sähälyn pelaaja. Ei jumakata se säälö on mikään miesten laji. Jääkiekko on ja itse ajan jokkista ja salilla käy ilman bändiä. Ja viiniä mukaan juo suomalainen mies. Minä en oo ikinä viiniä juonut. Juo helvetti ruoan kanssa maitoa ja muuten juon viinaa, piste. Ja viinaahan juo sitten viinana, ei sitä mitään sinne sekkaan laiteta. Ei tarvi lantrata. Ja mitä näihin naisiin tulee, niin mikä helvetti siinä on, että naisesta ei voi sanoa, että sillä on hyvät ryntähät, jos sillä kerran on. Mikä siinä on? Siitä mä kyllä toivottavasti tyypin kanssa ihan samaa mieltä, joka teillä oli äsken studiosta, että siis naistahan ei lyö. Mulla on ihan sama periaate, enkä ikinä naista lyönyt. Mitä jos pari kertaa humaluspäissään vaimoa kopoja antanut? Ja sen vielä sanoo, että ulkomaalaiset voi painoa helvettiin viemättä meidän työt ja naiset. Näin se on. Mullakaan jumalata on enää kumpaakaan. Joo, ei mulla tässä muuta. Kiitti, hei.